Sunnuntai-aamu ja kello on 8 ja tässä ollaan lähdössä maastoon vetää reilu maratonin verran. Mulla on hyviä kilometrejä takana. Vedin tuossa viime viikolla 133 kilsaa ja 24 tunnin sisään 75 kilsaa. Ja kyllä sitä tässä on ihan pohjaa vedetty riittävästi taakse. Mikä on liikuttunut? Olen liikuttunut. Me ollaan nyt Keravan korkeimmalla kohdalla, joka on 83,2 metriä merenpinnan yläpuolella. Huikea massiivi, huiputettu ja fiilis on sen mukainen. Muistatko Janne, paljon se oli se Pallaksen ne tunturit korkeita? Ihan näin ulkomuistissani 800 metriä on se viimeinen nousu, että tästähän puuttuu 0. 0 taisi olla joo, mutta tästä lähdetään kun ei muutakaan oo. Siinä se on, onko se pysynyt? No toistaiseksi on pysynyt. Mies syö tämmöisellä jutulla banaania, suolapähkinöitä, energiapatukkaa menee. Janilla on ruisleipääkin ihan salaatilla, ai että se on hyvää. Ja vähän on geeliä mukana. Ihan tommoista perusurheilijaruokaa. Sillä pärjää. Ja musta liikkuu kaiken näköistä huhua, niin mä voin kertoa, että mulla on vaan vettä. Juha Hihnalalle tiedoksi, mulla on vaan vettä, ei olutta. Mun mielestä juoksu on haastava ja typerä laji samanaikaisesti. Sano se jotain kaunista juoksusta. Paskan että mitään kaunista tässä vaiheessa sanota. Se on sit siinä. Se on siinä. Ei se tän enempää kasvoja vääristä, niin kuin näette, hyvävointisia nuoria miehiä. Näin on. Fiilis on loistava. Ja sitten se slogani loppuun. Kohti Pallasta ja sen yli.